Hei! Tukas tänne. Kattokaa, mitä mä löysin. Mitä? Severi heijastin. Mitä se täällä tekee? Onks tää voinut tippua Severiltä? On. Ja tiedättekö, mitä se tarkoittaa? Onnettomuuspaikka on tuolla. Ei tossa. Tää heijastin ei voinut mitenkään kävellä tonne itsekseen. No onko Severi voinut olla täällä joskus aikaisemmin? Severi oli toi heijastin, kun mä pistin sen matkaan. Aivan. Tää on pudonnut siltä, kun se on jollain ilvellä päässyt ulos siitä autosta. Eli sun mielestä se tarkoittaa... Tarkoittaa sitä, että Severi on elossa. Sä näit Sergeen siinä Samandassa. Just äsken, kun lähdin töistä. Eikö se soittanutkaan sulle? Ei. Tärkeintä, että se on kunnossa, mutta olisin se voinut mulle ilmoittaa. Se on hyvä, että sä jaksat pitää huolta rakkaastasi. Eli sulle on ok se meidän kihlautuminen? Sä oot just semmonen nainen, mitä Sergei tarvitsee. Ja mä oon varma, että Ossikin oppii hyväksymään Sergein. No on se jo vähän oppinutkin. Ne nimittäin eilen teki sovinnon ja meni yhdessä saunomaan. No! Nyt kun me ollaan yhtä suurta perhettä, niin meidän pitää juhlia kihlajaisia. No niin, mennään sitten. Mä en lähde minnekään, mä oon syytön. Sä rikoit koevapaussääntöä ja karkasit lattia. Se on ton vika. Se otti mut humalaeraas junaan. Enkä voi muuta ole sinne mennyt. En mä tiedä, mitä toi horis. Kyllähän me eilen saunattiin ja pari kaljaa kätettiin. Sä juotit mulle viinaa. Eikö sulla ole opetettu, että siitä voi kieltäytyä? Niinpä. Ja Sergei sanoi lähtevänsä pihlajakadulta suoraan tänne. Mistä mä olisin voinut tietää, että jätkä eksyy toiselle puolelle Suomea johonkin hämärä hommi. Sä valehtelet, sä haluat vaan erottaa mut ja Pepi. Miksi mä niin tekisin? Vastaan me juhlittiin teidän kihlajaisia. Sä et voi tehdä omalle veljellesi näin. Hei, mä en voi suojella sua enää. Nyt mennään. Pettun. Sä oot siis osastonut ylilääkäri. Joo, johtokunta teki päätöksen just äsken. Sehän oli aika nopeita toimintaa. Ehtikö ne haastatella ketään muuta? Ilmeisesti ne oli niin yksimielisiä mun valinnasta, että muita ei enää haastateltu. Koko juttu oli muutakin ihan hullu. Mä hain tätä virkaa tänään. Tänään? Joo, mä oon siis asunut vuosia ulkomailla ja palasin Suomeen vasta vähän aikaa sitten. Tänä aamuna mä päätin kokeilla kepillä jäätä ja näin sit kävi. Sun täytyy olla varmasti tosi ansioitunut lääkäri. Onhan sitä maailmalla tullut koettua kaikenlaista. Nyt täytyy vaan virallistaa lääkärilupa Suomessa ja sit mä oon valmis hommi. No eiköhän sekin sulta onnistu. Ei muuta kuin onnea vaan. Kiitos. Hei, no ihan hyviä uutisia. Severi saattaa olla siis elossa. No niin. Ei, mut kyllä se Sergeikin vielä löytyy. No itse asiassa Helena just kertoi, että se on palannut Amandaa. Mitä, miksi ei ilmoittanut sulle mitään? No en minä tiedä, enkä mä jaksa sen perään soitella. Kai se sit kertoo, kun me nähdään. No toivotaan. Moi. Moi. Tuu sisään. Olis vaan asiaa. Liittyykö tää Severi? Sergei pidätettiin äsken. Ehdonalaissääntöjen toistuvasta rikkomisesta. Siis se joutuu takas vankilaan. Hyvä, kun pääsit tulemaan näin nopeasti. Eli tää löytyi siis läheltä onnettomuuspaikkaa. Sillan alta. Tarkoittaa siis sitä, että se veri on uinut ranta. Ei tää vielä vahvista mitään. Mutta pakkohan poliisin ottaa tommonen todiste huomioon. Totta kai. Mutta labraa tätä nyt on turha viedä, kun tässä on ilmeisesti teidän kaikkien sormenjäljet. No, ollaanko me yhtään lähempänä Severin löytämistä? No tämä mutkisti asia entisestään, mutta me tutkitaan mahdollisuutta, että Severi olisi päässyt maihin. Eli toivoa. Mitä ne kuitenkaan voida sulkea pois? Siis Rovaniemelle. Mitä se sieltäkin? No tuskin se ainakaan oli mikään hovireissu. No jos silloin taas jotain hämäräbisneksiä. Niin, et kerran diileri, niin aina diileri. No, siltä toi touhu nyt vähän näyttää.
Se lähti yhtäkkiä ja keskellä yötä. Antti ei voinut muuta kuin laittaa sen raatoihin. Ai Antti pidätti sen? Hmm. Ja sai samalla syyt niskaansa, niin kuin minäkin. No ethän sä oot tehnyt mitään väärää. Niin paitsi juotit sille kaljaa. Enemmän tiennyt, että se johtaa tällaiseen. No ihan kuin Ossi tahalteen järkkäisi Sergeit vaikeuksiin. Te ootte nykyään Webin takia väleissä. Hmm. Tosi harmi homma. Tää oli aivan Sergei oma vika. Onko se Katariinalt? Ei, mutsilta. Pyytää käymään. Miksi? Joo, kyllä sä mummis tiedät. Varmaan yrittää taas hieroa sopua mun ja Antin välillä. Joo, no munkin mielestä voisitte tulla toimeen. Mutta et lähde mihinkään ennen kuin Katariina tulee. No, miten meni? Ne ehti jo palkata siihen kuin toisen. Oliko se joku teiltä töistä? No ei, kun se oli joku, joka oli just vasta palannut Suomeen. Ja se sai heti sen duunin? Niin. Se ei ole tehnyt päivääkään töitä täällä ja mua ei edes haastatella. No kai tohon joku syy on. Kai se syy on sitten vaan se, että se oli niin paljon parempi kuin minä. Kyllähän sä osaat sun työssä. Eihän se sitä miksikään muuta. No ois se nyt silti ollut kiva vähän edetä uralla. Haluaisit sä jotain kahvia tai? Ei, kun mä haluaisin nyt vaan olla rauhassa. Mä käyn sit mutsin luona. Kysy, että mitä asia sillä oli. Siis tämähän on ihan aitoa tavaraa. Eikä nyt noin iso pomo nyt tavallista kuohuviiniä juo. Onneksi olkoon. Kiitos. Milloin sun työt alkaa? Heti kun mun lääkäri lupaa laillinen Suomessa. No sellainen varmaan järjestyy aika nopeasti. Koeajalle mun pitäisi päästä hommiin ihan näinä päivinä. Joo. Varmaan mukava päästä takaisin hommiin. Unohtuu kaikki kuismat ja syrjensu. Joko sä oot ehtinyt tavata uusia työkavereita? Ehdin mä muutaman nähdä. Niin, tässäkin rapussa asuu yksi Katariina. Se on samassa sairaalassa lääkärinä. Siis hän on kirurgi. Ai, Katariina Mäkelä. No se just. Tunnetteko te sen? No kyllähän me Katariina tunnetaan. Se asuu Vainioilla. Siis Jenni ja Niko, ne on muuttanut pois. Joo, mä kuulinkin siitä. No, parempihan se on, että useampi lääkäri samassa rapussa. Mutta ei yhtään niin pätevää kuin meidän Kalle. Otetaas. Ylilääkäri Kalle Laitelalle. Siis oliko tää sovinto illallinen se sun kiireellinen asiassa? Johan mä oon sanonut, että ei kiinnosta. Oli mulla muutakin. Tää liittyy Pepin ja Sergein kihlaukseen. Jaha, alas mä arvaan. Kunniaksi tietysti pitää järjestää kemut. Mikäs siinä? Peppi on ihan mukavan tuntunut mimmi. Ehkä sen sitten onnistus pitää velipojan kaidalla tiellä. Hienoa. Toivottavasti myös Antti innostuu. Onko nyt ihan pakko kutsua sekin? Antti on osa meidän perhettä, halusit sä tai et. Ja nyt kun Ossi ja Sergei on sopineet, niin kyllä mä toivon, että sinä ja Anttikin voisitte. No ehkä mä nyt sit voin yhden lasia tästä Anttia. Hei, mä kuulin tuossa vähän ikäviä uutisia. Ossi kertoi, että Sergei on vankilassa. Antti oli pidättänyt sen. Huomenta. Sait sä yhtään nukuttua? Harmi se Sergei juttu. Mutta ehkä parempi näin. No Pepistä ei varmaan tunnu siltä. No miettikää nyt itekin. Jos on taas sotkeutunut johonkin rikoksiin, niin parempi, että se tuli nyt esille. Eikä sit kun teillä on sama sukunimi ja kuusi mukulaa. No joo, eiköhän tää meidän juttu ole jotain asiassa. Onko se? Peppi.
No Sergei tässä moi. Älä nyt kilahda, mutta mä joudun soittaa Linnasta. Joo, mä kuulinkin siitä. Ihmeen kauan pysyit poissa sieltä. No, tää on täysin sun Enos vika. Ai jaa, pakottiks sä sut siihen junaan vai? No en mä nyt ainakaan siihen ite mennyt. Mä en usko sua. Mä en valehtelis sulle. Ossi vihaa mua ja haluu, että me erotaan. Se lavasti mut. Hei, Ossi ei toivo mulle mitään muuta kuin hyvää, toisin kuin sinä. Vartija tuli, täytyy kohta lopettaa. Joo, lopetetaan ihmeessä. Eikä tarvi sit jatkos enää soitella. Oota. Tää on pelkkä väärinkäsitys, sun täytyy uskoa. Sergei. Älä nyt käy kiinni, mulla on vielä minuutti aikaa. Sergei. Moikka. Oliko sun ihan pakko? Ai sä kuulit. Kyllä. Mä kuulin, että sä laitoit veljes vankilaan. Sergei rikko koevapaussääntöjä jatkuvasti. Siinä pidätyksessä ei ollut mitään hauskaa eikä henkilökohtaista. Tietenkin oli. Kyse on sun perheenjäsenestäs. Mä olin niin lähellä saada Sebastianin hyväksymään sut. Hukkaan meni sekin yritys. No sen kun vihaatte mua sitten oikein koko porukalla. Miten se voi olla mahdollista, että sulle ja sun pojille tuntuu joka kerta tulevan ihan yhtä isona yllätyksenä se, että mä olen poliisi? No totta kai sun pitää hoitaa työs. Mutta kun sä oot just aloittanut uuden elämän ja suhteen, antasit sille mahdollisuuden. Mä olen jeesannut sitä useamman kerran, kun mä kehtaan myöntää. Nyt saa riittää. Ajattelit edes Peppiä. Miten se pärjää, kun Sergei on vankilassa? Mä keskeytin Sergein kosina jo kerran. Se tyttö kyllä tietää, mihin se on ryhtymässä. Miten sä voit olla noin julma? Koska sä vaadit multa mahdottomia. Ja lisäksi sä kiusaat mun naista. Mistä sä nyt oikein puhut? Sä syytit Isabellaa murhasta ja yliajosta. Miksi ihmeessä mä ottaisin sun? No niin. Taitaa olla isäpoppa ylpeä nyt pojasta. Ja syystäkin. Kalle tuli just Suomeen ja sai heti tosi hienon työpaikan. Niin. Viime asiat vaan järjestyy. Ai, sinähän Kallen uusi kollega saapuukin. Anteeksi, kenen? Kallen. Mun poikani. Kalle Laitala on sun poikas. Kyllä. Niin, te ootte vissiin tavannut. Eikö se ole mukava poika? Miltäs tuntuu asua uuden pomon naapurina? Niin, Kallehan asuu nykyään meillä. Vaan asuuko enää kauan, kun alkaa ansaita ylilääkärin ylisuurta palkkaa? Niin, olihan se kieltämättä aikamoinen yllätys. Henkilökunta oletti, että uusi pomo valitaan talon sisältä. No, kyllä Kalle osoittaa, että on paikkansa ansainnut. Joo, en mä epäile sun poikas ammattitaitoa. Monelle muulle ehdokkaalle vaan talon tavat ja henkilökunta oli jo ennen sitä tuttua. No, kyllä Kallellakin sairaalan johtokunnassa yksi vanha tuttu oli. Mitä tarkoitatko sä, että Kalle sai ylilääkärin paikan suhteilla? Ihan työelämä nykyään pyörii joka puolella. Niin. Niin se kai on. Totta kai Marian yliajaja pitää saada vastuuseen teoista, mutta et sä voi jahdata viattomia ihmisiä. Mulla oli syytä epäillä Isabellaa. Sebastian oli just mennyt naimisiin. Ja Isabella oli todella mustasukkainen. Äiti, hei. Se ei riitä perusteeksi epäilemään murhasta. Ei niin. Eikö me voitais unohtaa tää koko aihe? Varsinkin Sebastianille. On liian raskasta kuunnella tällaista. No, mulla ei ole tarvetta levitellä perättömiä väitteitä. Mutta mä toivon, että sä ymmärrät, että mä tein vaan työtäni, kun mä pidätin Sergein. Kai sen olisi tehnyt joku muu, jolet sinä. Tehdäänkö sovinto? No mun puolesta. Mä oon ainakin saanut ihan riittävästi vääntöä tälle päivälle. Mä tarjoan sitten kahvit.
Oot sä nyt ihan varma, että sä jaksat mennä töihin? No mieluummin mä menen sinne, kun mä kahimassa. Ei, kyllä kaikki muuttuu vielä paremmaksi. No joo, vähän vaikea uskoa. Mä ihan tosissani kuvittelin, että Sergei on muuttunut. Mä en tajua, miksi mä en saa koskaan olla onnellinen. No, luuletko sä, että Sergei oli tosissaan, kun se väitti, että Ossi olisi järkännyt sen linnan? No, oon mä sitä miettinyt. Mut en mä usko, että Ossi menisi ikinä niin pitkälle. Taitaa maistua hyvältä. No on tosi hyviä. Olenhan mä leiponut sulle ennenkin. Ajot vai? Mm. Niin, nää oli muuten lapsena Aaronkin herkkua. Mm. Sä tosiaan muista, kun mummi kertoi. Äiti Murin korvapustit on parhaita. Siis nää. Ei nää. Onks iskä ollut joskus tuhma? Ei. Mähän olen maailman kiltein mies. Vai mitä, äiti? Syödäks huomen pannariin? No eihän me nyt joka päivä voida herkutella. Eiköhän me odotella mummin mieliksi vähän aikaa. Meillä on täällä koko loppuelämä aikaa. Tää oli ihan hullua. Just kun oltiin valmiita hyvästelemään Severi, niin tapahtuu tällaista. No, mutta nämä on ihan hyviä uutisia. Mitäs se katoamisesta onkin liian pitkä aika? Luulisit, että meille tai poliisille on ilmoitettu, jos niin pieni poika on löydetty yksin samailemasta. Antti sanoi, että tiedustelut ei ole tuottanut mitään tulosta. Se oli kuitenkin kova tärsky. Severi voinut loukkaantua niin pahasti, ettei se pysty puhumaan. Ja sitä suuremmalla syyllä se löytään pitäisi ilmoittautua. Jos sitä on löydetty. Ei manata. Mä en löytänyt tuota heijastinta turhaan. Olisiko se niin? Mä olen siitä varma. Moi! Tulin moikkaa naapuria ja työkaveria. Näin sulle. Aha, kiitos. Tuu vaan ihmeessä peremmälle. Joo. Isä kertoi, että sä asut täällä. Mm-hmm. Tiesit sä, että mäkin on aikana asunut täällä. Aha, milloin? No siitä on aikaa. Me ei isän kanssa tultu silloin oikein juttuun. Tuolla mä asuin. Aha, Eliaksen huoneessa. Kuka se on? Se on mun miesystävän poika, sä et varmaan tunne niitä. Jenni mä tunnen aika hyvinkin. Niin mitä mä kuulin, eikö sen poikahan opiskelee kans lääkäriksi. Mitä sä oikein haluut? Jutella. Ja tutustua. Joo, ei kiinnosta. Onks mä tehnyt jotain? Sun takia mä en päässyt ylilääkäriksi. Siis hait säkin sitä duunia? Joo. Ja ilman tätä sun ystävää siellä johtokunnassa se paikka olisi mun. Mukavaa, että meidän välillä on rauha. Ehkä joku päivä se sun veljeskin hyväksyy sut osaksi perhettä. Tuskinpa. Mutta älä huoli, kyllä me pärjätään. Mitä te täällä touhutta? Onnitteleksä täällä kadonnutta poikaa syvästä työstä? Sergei on omista virheistään vastuussa. Anttihan teki vaan työnsä. No niin teki just. Sä niin ylennyksen perään, että sä oot valmis uhraa veljeskin. Nyt riittää. Uskomatonta. Oot sä ton puolella? Onks sulla niin huono omatunto sen hukkaamisesta, että se on sulle tärkeämpi kuin sun omat pojat?